Tervehdys, arvoisat katsojat. Nyt kävi semmoinen juttu, että yksi katsoja toivoi arpojen raaputusta. Ja mä lupasin vastata haasteeseen, eli kävin hakemassa muutaman arvan. Ja nyt esittelen nämä arvat tässä. Ja mun täytyy miettiä, miten mä raaputan. No, mulla on käsi aika kipeä, mä en pysty kyllä kuvaamaan ihan normaalisti. Niin täytyy sitä miettiä vielä, mutta kaikki raaputetaan kuitenkin videolle. Eli ensimmäinen arpa oli tuommoinen 3 euron hedelmäpeli. Panna se tohon. Sitten on 3 euron luontoarpa. Ja tuossahan on mopsi tietysti. Kaunis ja viisas ja hyväluonteinen koira. Sitten tuossa on euron arpa. Sitten tässä on euron arpa. Sitten tuossa on euron arpa. Eli 3 euron arpaa otan aina, kun euron arpoja teen, koska 3. kertahan se toden sanoo. Sitten tuossa on jalokiviarpa. Se oli 5 euroa. Siinä oli kyllä vähän miettimisen paikka. Sitten on jouluarpa. Jouluarpa ja jouluarpa. No joo, 2 euroa kipale noi arvat. Ja kokonaishintaa tälle satsille tuli 20 euroa. Eli se Suomi 100 arpa olisi maksanut saman verran. Siinä olisi ollut kertaraaputus. Mutta näissä nyt on vähän enemmän rapsuteltavaa. Eli 20 edestä arpoja. Ja myöhemmin tulee sitten näistä videoita. Mä mietin vielä, että miten mä saan kuvattua, että mä en pysty teillä vasemmalla kädessä pitämään tätä kameraa, niin täytyy miettiä, miten mä sen teen, mutta se on tulevaisuutta. Tässä kuitenkin arvat on jo hankittu, eli ollaan niin sanotusti matkalla jo.